Violence, keep out of schools. Violence, keep out of school, eli väkivalta pois kouluista. Tämä on liikuntakasvatusprojekti, jolla pyritään ennaltaehkäisemään koululaisten syrjäytymistä kouluissa sekä pyrimme estämään kouluväkivaltaa niin Suomessa kuin muuallakin maailmassa. Tämän projektin merkeissä korostamme urheilun merkitystä, niin sitä vanhaa olympiahenkeä kuin tämän päivän reilun pelin henkeä. Ja me halutaan korostaa sitä, että käytetään se negatiivinen energia urheilun pariin fair play-säännöillä. Ja tämä nyrkkeily, se on vanha olympian laji, niin jos tykkää lähteä nyrkkeilemään tuonne kadulle, vihelletään pilliin, tullaan tänne kehään fair play-säännöillä, jossa on myös tuomarikin paikalla. Käytetään se energia tänne. Eli toisin sanoen, let's play fair play inside a sport field, let's play fair play outside a sport field. Vuonna 2005 saimme YK:lta Kofi Annanilta liikuntakasvatuksen vuoden viestin, jossa korostettiin urheilu vastaan väkivalta ja etenkin tuonne maailman nuorison kulttuuriin. Eli tavoitteena oli liikuntakasvatustyöllä osoittaa, miten tärkeä liikunta ja urheilu on jokaiselle, niin lapselle kuin nuorelle, toki myös aikuiselle. Sen myötä lähdimme sitten organisoimaan koululaisten syrjäytymisen ennaltaehkäisevää projektia sinne Afganistanin alueelle, eli erittäin vaikeisiin olosuhteisiin. Siellä yhteistyökumppanina oli NATO-johtoiset rauhanturvaajat, ISAF-joukot, muun muassa suomalaiset, sekä oli myös ranskalaisiakin. Ja tänä päivänä ollaan myös saatu yhteistyötä Yhdysvaltainkin kanssa. Ja juuri eilen lähetimme viestin Amerikan moottoripyöräorganisaatiolle. Tavoitteena on, että moottoripyöräurheilu on se ensimmäinen urheilujärjestö Violence Keep Out of School-projektin merkeissä. Haastavat muut urheilujärjestöt ympäri maailmaa ja se tapahtuisi YK-päivänä 24.10.2009. Nikolai Valujev, I would like challenge you, human date, boxing match, whenever you want, wherever you want. Don't be afraid, because I will knock out you, third round. And I think so, then you are the most famous Russian cosmonaut, because you see many stars. Welcome to Finland, Mr. Valujev. Human-made boxing match.